Talvisodan rauhanehtojen mukaan Hankoniemi vuokrattiin Neuvostoliitolle 30 vuodeksi. Hankolaisille jäi 10 päivää aikaa tyhjentää kotikaupunkinsa ja siirtyä asumaan muualle. Hanko sai uudet isännät pitkänä perjantaina maaliskuun 22. päivänä vuonna 1940. Kuviteltiin, että Hanko oli menetetty lopullisesti. Mutta ei kulunut kuin runsas vuosi, kun Neuvostoliitto joutui tyhjentämään Hangon ja lähtemään kaupungista kovien taistelujen ja mottiuhan varjossa. Alkoi vaarallinen kilpajuoksu raskaasti miinoitettuun Hankoon. Ruotsalaiset vapaaehtoiset muodostivat joukon, joka lähti Tvärminnestä kohti Hankoa yöllä joulukuun 4. päivänä. Itsenäisyyspäivänä vuonna 2016 tämä historiallinen tapahtuma näyteltiin uudelleen aidoilla paikoilla Hangon keskustassa. Ensimmäinen ja ainoa venäläinen, jonka kapteeni Grafströmin joukko kohtasi, oli hämmentynyt sotilas, joka oli jostain syystä jäänyt kaupunkiin. Hänet otettiin vangiksi. Joukko saapui Hangon kauppatorille aikaisin aamulla. Vänrikki Pellijev kuvitteli Boulevardin ja Nykanderin kadun kulmassa olevaa komeaa rakennusta kaupungin taloksi ja nosti sen lipputankoon joukkueen mukana tuoman lipun merkiksi siitä, että isäntä oli vaihtunut Hangossa. Tämä tapahtui noin 6:30 aikaan aamulla. Kello 8 Lignelin talon katolle oli nostettu oikea Suomen sotalippu. Bromarvin lohkolla muodostettiin jääkäripataljona 3 miehistä partio viemään lippu Hankoon. Partio oli lähtenyt liikkeelle moottoriveneellä jo 3. päivänä joulukuuta, mutta vene ajoi karille ja rikkoutui. Partion oli palattava takaisin ja se pääsi lähtemään uudelleen vasta seuraavana päivänä. Partio saapui Hangonkylän satamaan joulukuun 4. päivän aamuna. Pataljonan adjutantti luutnantti Karl Ove Berglund valittiin partion johtajaksi. Suomalaisten suureksi pettymykseksi he kohtasivat Hangossa kapteeni Grafströmin ja hänen joukkonsa. Vladimir. Nej, vi har sett någonting. Vi hade ingen annan flagga än Nestor. Men vi har här en bättre flagga som vi kan hissa upp i. Ska vi sätta i kyrktornet? Det passar bra. Då har vi säkrat att det är fritt från fienden. Bra. Eli kirkon tornille nostetaan meidän lippu, niin siellä on hyvä näkyvä paikka. Okei. Eli kirkon tornille. Selvä. Pistetään ryhmät. Ruotsalaiset seuraa meidän perässä. Tämä selvä. Okei. Lähdetään liikkeelle. Mennään. Yhteisymmärryksessä päätettiin kuitenkin nostaa Suomen sotalippu kirkon torniin suomalaisten toimesta. Kaupunkikuva oli lohduton. Satama oli ollut suomalaisten tykistötulen kohteena ja se oli eniten vaurioitunut. Satama-altaassa oli vaurioitunut höyrylaiva sekä muun muassa kymmeniä kuorma-autoja, panssarivaunuja ja vetureita, jotka venäläiset olivat ajaneet sinne.
Satamavarastossa oli toista sataa kuorma-autoa, joista oli rikottu moottorit ja poistettu renkaat. Kaikkialla oli lasinsirpaleita ja romua. Kaatuneiden muistoa kunnioittaen Hangon kaupunki, seurakunnat, Suomenlinnan rannikkorykmentti ja kansalaisjärjestöt. De stupares minne hedras, kaatuneiden muistoa kunnioittain, officersklubben vid Nylands brigad, kadettdistriktet vid Hang och Udd, officersförbundets Hang och Uddsavdelning. Suomen merivoimat osallistuivat Hangon itsenäisyyspäivän juhlintaan tuomalla troolisatamaan Hanko-ohjusveneen. Hankolaisilla oli tilaisuus tutustua alukseen itsenäisyyspäivän aikana. Hanko-ohjusvene on valmistunut Rauman telakalla vuonna 2003 ja aluksen suunnittelussa on hyödynnetty häiveteknologiaa magneettisen, lämpö- ja tutkaherätteen pienentämiseksi. Alus on muotoiltu siten, että se heijastaa takaisin mahdollisimman vähän tutkasignaalia. Metalliosat on päällystetty tutkasäteitä absorvoivalla maalilla ja kansirakenteiden komposiittiin on integroitu häivemateriaalia. Joulukuun 4. päivän jälkeen vuonna 1941 Suomen lippu liehui jälleen Hangossa. 2 päivää tämän tapahtuman jälkeen kaupungissa juhlittiin itsenäisyyspäivää sotilaallisin juhlallisuuksin. Ohjelmassa oli paraati, jonka otti vastaan kenraaliluutnantti Väinö Valve. Hangon kaupunginjohtaja Elis Wennerström kiitti Hangon rintaman joukkoja hankolaisten puolesta. Katseeteen! Ai! Olalle! Mie! Herr Commodore, paradtrupperna uppställda för självständighetsparad.
grupper. 75 vuotta myöhemmin tätä historiallista itsenäisyyspäivää juhlittiin jälleen näyttävästi. Kauppatorilla pidetyn paradikatselmuksen jälkeen joukot marssivat Boulevardilla runsaslukuisen katsojajoukon läpi. Tämän jälkeen kaupunkilaisille tarjottiin kakkukahvit ja ilta päättyi kaupungintalolla kutsuvierastilaisuuteen. Hankolaisten tunnelmia kuvatkoon Hangebuu Facebook-sivulta poimittu kommentti. Hangossa juhlittiin tänään. Oli hienoa olla mukana.